Niko Lohi, Lemari, tekeekö nousua sieltä oikealta? Lohi näkee Lemari, nyt on Sarlin boksissa. Lemari ampuu itse ja pallo takaa yläkulmaan! Peli 2-1! Mistä taikoo antua Lemari tämä viimeistely? No hänhän taikoo sen sieltä, mitä hän on pyrkinyt taikomaan pitkin kautta, eli aivan maagisesta vasemmasta jalastaan. Ja Anttonen Lemari vasen jalko, fantastinen. Lemari toimittaa. Nyt on teräranta. Hakee laukauksen teräranta ampuu. Kestää teräsrannalla tämä avaaminen, näin pääsee RFA muotoon, mutta hyvin tulee ampua Lemari ulos sieltä Pränssin alta. Lemari hyvin jatkaa Julius Järvisen. Keskeinen hyvän FCV-vaiheen pääsee sieltä salamana iskemään. Lemari lukee hyvin tämän tilanteen ja saa pallon omille. Lemari, hyvä yksi vastaan yksi pelaaja, laittaa jalat käymään. Löytää Kaltenina alta limatta antaa.
Rauhallisessa vaiheessa. Lemari. Pentti. Sekä Nestori Kekonen. Nyt tulee kumminkin Atoa Lemariin kautta FC Vaajakoskiin. Nostaminen boksiin, hyvä. Sarlin saa hyvin jatkettua pallon antua Lemariille. Lemari hakee sieltä hienolla pallolla kiiveriä. Pallo tulee aina. RF-linjaa Julius Järvinen pääsee murtamaan sieltä. Lemari ajaa keskustaan, vaihtaa puolta. Toni Koskinen. Let's go! Sinne Sarliin antaa Mustoselle paineen. Mustonen säilinojalle. Nyt on ohkainen kosketus Mustoselta syötössä, mutta säilinoja pelaa kyllä tilanteen hienosti. Jälleen Mustonen ongelmissa. Kyllä täytyy sanoa, että Veeti Mustonen on nyt pienissä ongelmissa tuolla omassa päässä ollut tämä. Kieli hän on sun Lemariin kanssa lähteä tekemään 2-1, mutta on viime kivasti. Nyt Lemari haastaa. Näkee Koskisen ja Koskinen 1-1. Jatkaa Lemarille, mutta ei saakaan Degermansta katkottua palloa Lemarille.